Tervehdys, minä olen herra Monoton ja jatketaan Frostpunkin maailmassa. Elikkäs mä luulen, että nyt ollaan viimeisessä jaksossa. Toi. Lämpötila laskee tuo pari kertaa, -80, ja jo tää 60kin taisi olla aika heikkoa meininkiä. Hei, resortsin pitää tossa suoraan sisään. Mitä siellä sanottiin? Generator Power Upgrade 3 ja Overdrive Couplingsit pitäisi tehdä. Mikä tää Overdrive on? Okei, se lisää 2 leveliä lämpöä. Eihän meillä ole Generator Power Upgrade 2:stakaan edes täällä. Okei, ruvetaan tutkimaan niitä, jos se kerran on tavoitteena. Yritetään vaan saada ainakin toi toinen noista. Hei, time left 4 päivää 17 tuntia, eli 1, 2, 3, 4, eli endgame lähestyy. Tai siis, niin, täällä se on. Mut toi... Tuolla on toi... Myrsky lähestyy, se on jo noin lähellä, ja kohta me menetetään toi... Outpost-tiimikin tästä. Onkohan ne lopettanut jo muuten toimitukset? Mikä täällä on meininki? Maximum Numbers and Expeditions. En tiedä mikä on tilanne, mutta meillä on ruokaa 14 päiväksi, eli se on hyvä. Hiiltä 18 päiväksi, sekin on hyvä. Mutta täällä on moni asia niin retuperällä kuin olla ja voi. Mä luulen, että tarvittaisiin niin kuin... Hei, discontent muuten olisi ihan olematon tällä hetkellä. Niin mä mietin, että jos vedetään nämä Steelworksit nyt niin kuin ihan tappiin. Hetkinen, 6-20. Se lisäisi Joo, pientä discontenttia tulee, mutta ei se mitään. Me tarvitaan steelia aika paljon tässä nyt ihan niin kuin justiinsa. Ja kerätään sitä raakaruokaakin. Hei, meillä on ruokavarasto nyt täynnä. Okei. Noin. Onks varastoja rakenteilla tai mitään täällä? Mikäs toi on? Prison. No siellä on ihan turhia työntekijöitä kyllä. Kun... En mä tiedä, tolle ei varmaan tee mitään sen jälkeen, kun Londonerissa lähtee. Mä en oo ihan perillä siitä. Voi olla, että random tapahtumia se on ok. Steamcorethan meillä on loppu. Tutkimustyö etenee muuten aikas hyvin, mutta pitäisikö näitäkin working hours muuttaa? Oho, mitä mä painoin? Painoinko mä mitään? Taisin mä painaa sen pidemmäksi päivä. Sit pitäisi ihmisten talot päivittää. Ne on aika kylmiä jo. Erityisesti nämä kaukaisemmat näistä. Tuli varmaan korittomia jo $29. Mä en tiedä montaako pystyy rakentamaan samaan aikaan, meneekö se niin kuin yksitellen vaan. Vai kaksi kerrallaan näyttäisi menevä. Scout unit tuli takaisin kaupunkiin. Eiks niillä ollut mitään mukana? Okei, no, lähetetään ne vie tonne kattoon. Siellä on varmaan survivoreita vaan, mutta... Mut ei se mitään. Hei, me tarvittaisiin 3 proteesia. Tehdään niitä nyt 5. Ei kun muuten nää vie stiiliä. Tehdään vaan 3, just se mitä tarvitaan. Ei nyt ruveta... Oho! Tosiaan on aika hyvät noin resurssit. Joo, miten se taloprojekti etenee? Industrial Hot House. Eli joo. Hirveästi vaan taloprojektia, niin paljon kuin pystytään rakentamaan ennen kylmyyden tuloa. Joo, niin tuolla on muuten näkynyt toi. Mikäs tää on? Doommongering Drunks. No niin, sehän tästä puuttukin. Panistem! Sir, a dozen people or so
got drunk and took to the streets. They were chasing after women, yelling that we should have some fun before storm kills us all. What should we do with them? Karkotus. Eikö tässä niinku mitään laittaa vankilaan tai mitään niinku. Se vaihtoehto olisi niinku aika kiva tässä. Toi on vähän liikaa ja katsotaan miten käy. Hope tippui noin paljon ja discontent nousi ton verran. Okei. Aika rankasti noin muuttu. Kolmea taloa rakennetaan nyt kerrallaan. Oho, kaikkia kerrallaan. Ei, tästähän tuli aika hyvä. Päivitetään kaikki mahdollinen. Noin, tulee ihan helvetistä korittomia muuten vähäksi aikaa, mutta ei se mitään. Se on hetkellistä. Ja sitten resource-debutteja yrittää vielä saada mahdollisimman paljon resursseja lisää. Tosin 13 päivää pitäisi riittää kaikkeen mahdolliseen. Ei voi olla asiat niin huonosti. Otetaan yksi toi sairaalakin vielä käyttöön tässä vaiheessa. Infirmary. Siellä voitaisiin käyttää triage, mutta discontent rise menee ylöspäin ja hope will fall for each dead patient. Ja ei mikään hyvä vaihtoehto sekään, mutta patrolli on aika kova. Se on muuten, se oli todella hyvä. Adaptation. Child labor all. Ja tähän katsottiin viime jaksossa. Kiinni, että ei täällä oikeastaan ole mitään enää tällä adaptation puolella. Ainoa, että täällä olisi se, eikö tää New Order? Eikö tässä oli jotain, että public execution space will be built. Tää liittyy noihin Londonerseihin lähinnä, että reduce the time prisoners spend in prison, new ability forceful preservation, prisoners make a third, discontent will rise. Ja sitten on tää New Order. Katsotaan, miten käy. Se nousi heti joo, toi discontent, mutta ei sen väliä. No jo vähän, niin. Ne oli varmaan tarkoitettu täysin siihen Londoners-tilanteeseen, että hei, hiiltä tarvittaisiin muuten pirusti lisää. Se on harmi, ettei tuohon kasaan oikeastaan. No automatonin voisi heittää mulle sinne. Jos otetaan se täältä pois, laitetaan tonne noin. Ja sitten se kuoppii tota vielä tätä kasaa. Niin me saadaan hiiltä vielä enemmän talteen kuin nytten. Kodittomien tilanne ratkeaa ihan kohta. Kaikilla pitäisi olla nyt niin kuin oikea talo. Mutta niin, tänne pitää varmaan tehdä steam hubi tälle alueelle, missä on. Mites täällä muuten on? On siellä yksi steam hubi, joo. Se ei tietenkään tule riittää, mutta onpahan nyt. Mikäs toi oli? Tää oli se Sawmill. Tän käynnissä pitäminen alkaa olen typerää. Meillä ei oikeastaan enää ole hirveästi rakennettavaa, niin mitä? 10 of our people died. Mitäs täällä on? Survivors. Joo, tuodaan nyt muutamat vielä. Hetkinen. Ai, meidän outpost-tiimi on. Olisikohan se ollut muuten outpost-tiimi? Dighton Expeditions, eli nyt se myrsky on saavuttanut sen pisteen. Fishing Villake on mennyttä. Ja näin muuten tuu ehtiin tonne asti. Joo. Mitä nyt? Häh? Ei kun, se on täällä. Survivors reach the city. Okei. Okay.
Ne oli noita, jotka lähetettiin kauan sitten tänne kaupunkiin. Voisi ottaa oikeastaan enkinierit tuohon. Tarvitaan nämä workerit tänne noihin muihin töihin, mitä enkinierit ei voi tehdä. Niin. Mites täällä on haussien lämpötilat? Täydellistä. Oho, Steam level on muuten turhan korkealla. Luulisin. Luulisin ainakin. Voidaan niinku säästää vielä viimeiset noi. Hiilet varastoo, koska kohtale mennään. Prison. Tätä pidetään auki ja en tiedä miksi. No okei, tuossa on toi Discontent Will Fall, jos sen laittaa ton toiminnon. Et niin kun jotain sentään. Jotain hyötyä. Discontent will rise ja hope will fall. Tosta ei tiedä, kuinka suuri toi tulee olemaan toi vaikutus. Ja potilaita on muuten ennätyksellisen vähän nyt ollut. Tehdään pari tollasta proteesia vielä. Oho, discontentti nousee aika nopeata, kun mä teen tollasia vetoja. Pitäisköhän täällä... Potentiaal 60 tunnissa. Ja toi vielä 3 tunnissa. Jos me laittaisiin vähän lämpötilaa lisää ja... 14 tunnin työpäivät tänne. No mutta... Toisaalta tehostetaan tolla sitä nyt ainakin. Ja tonne hiilivarastoja ja vähän ruokavarastoja. Oho, ei raakaruoka. Joo, mä oon nyt kyllä tämän koko pelin aikana käyttänyt resurssit todella huonosti. Tää on mennyt niin surkeasti tää peli. Tai no, surkeasti ja surkeasti tässä... Ehkä selvitää. Joo, toi on liian kaukana. Ei enää ehtisi tonne Camp Vulcanille. 12 päivää hiiltä. Ei viitti tota emergency shiftia oikein käyttää. Varmaan niin kuin kaikki sellainen agitaattori. Onks täällä... Tuolla olisi potentiaalia. Ja tuolla. Hei hetkinen, noi on jo vähän niinku kantamalla. Mitäs täällä niinku... Hei näihin, koillaan vois... Itse asiassa vielä laittaa. Mä en tiedä, mitä tää agitaattori maksaa. Ja ne on ihan ilmaisiakin. Nää, miksi mä oon rakentanut enempää näitä? Nää on loistavia. Nää oli Steelworksit tuolla ja... Cookhouse. Saaks ton... No, laitetaan sinne vähän lämpöä, niin eiköhän siitä... Eiköhän siitä ala tuottaa sekin vielä vähän sen meille ruokaa. Tosin... Ei täällä muuten 2 koditonta. Tonne. Yksi talo vaan sinne nurkkaan. Mitä tossa? Onks toi se agitaattori? Joo, sitä rakennetaan vielä. Onks se hiilikasa? Nyt se hiilikasa on jo vähän niinku mennyt. Pull the coal mine here to start the extraction. Vieläkö pystyttäisiin tekemään tollai? Hetkinen. Ei kun niin, coal mine kaikki vaatii tota. Steam-korea, joka on nollissa.
Ja tää oli se, että tän pystyy oikeastaan rakentamaan minne vaan. Mut sen Catherine Ghostia vaaditaan siihen ympärille. Paljon meillä on aikaa. Jos tehdään tämmönen viimeinen yritys vielä. Käytetään vähän turhaa resursseja, mutta ei se mitään. Siitä voidaan saada vielä vähän hiiltä lisää. Yksi on nälkäinen. Mut se on nyt sen oma vika kyllä, koska ruokaa riittää. Mitä? Prayers at work. Sir, the people employed at this workshop refused to work today. They intend to spend the entire shift praying. We have been working like a madman, sir, but there's only so much we can do to prepare. Let's face it, this is the end of the world. Through prayers, we can find the hope of deliverance, whatever happens. Pakotetaan työhön. Niillä on vapaa-aikaakin. Ihan sitä varten. Noni. Ja täältä maksimi... Mitä hittoa? Royal Welshman. En tiedä. Siellä olisi pari lastakin. Laitetaan nekin töihin. Generator ready. Could kill in minutes. Ja tää muuten... Tää on ikävä, että... Tää on rakennettu vain perse tää kaupunki. Olisi pitänyt kaikki työpaikat viedä tänne kauemmas. Hothouset tähän ja ruoan kasvatus tähän näin ihan viereen. Ja sitten taloja pelkästään. Ja kaikki muu tonne kauas. Mut se on aika vaikeeta suunnitella sillain. Sellaisia. Efficiency upgrade. Generator range. Mutta se quadruplaat on. Minus yksi qual per heater. Minus 10%. Otetaan toi. Me kohtamme on toi kylmin kausi tulossa. Meillä on hiiltä 14 päiväksi. Ruokaa ihan liikaa jopa. Toi... Varmaan rakennetaan resource-dipotteja tänne. Noin. Tosta ja tosta. Noin. Saadaan vähän tätä ruokaa vielä varastoitua ja hiiltäkin, mutta toi on aika uskomaton jo, että... Steam Hub Range Upgrade. Tutkitaan sitäkin. Siis pelkkää lämpö. Bring the sick to city. Tuo ois ollut Camp Meteorkin vielä. No, mutta joo. Ei voida enempää tehdä. Ja toi voidaan lopettaa toi toinen tiimi. Tai siis... Huono sanavalinta ehkä. Steelia. Mitäs meidän... Oho. Näissä onkin foremanit jo laitettu. Ei voi laittaa uudestaan enää. Factory. Meillä on yksi proteesivarastosa. Yksi korito. Ja sieltä tulee muuten vielä lisää porukkaa, että... Ei täällä ole... Tossa on joku tommonen. Ei aina tue, kun ei ole tilaa. Rakennetaan yksi talo tonne. Se on parempi kuin ei mitään. Oikeastaan kaksi, sieltä tulee porukkaa lisää. Mut mä oon niin kaukana jo tosta... suurimmasta lämmönlähteestä, että... Ei niillä oikeastaan ole toivoa siellä. Onko hiili kasa?
laitetaan... No, toi on ton päällä toi automatoni, niin ei oikein osu siihen. Mut yrittää boostia vähän tätä tehokkuutta vielä. Mitäs nyt? Fight over supplies. Certain argument interrupted PT's and workers last night. Some of them wanted to a portion of the resources their facility processes so get them prepared for test arm. Okei, kenellekään ei käy huonosti ja no, katsotaan miten toi tilanne kehittyy. Hope will rise. Neljäkytkahdeksan olisi hoidossa vieläkin. Hiiltä mä haluaisin niinku kovasti lisää. Siinä on 200 tuo gathering postilla. Niin jo, tää muuten pystyis ottaa paljon enemmänkin irti tosta. Mitä? Nää tiekkin on vähän... Ai, tosta ei pysty rakentamaan tietä. Ups. Vedetään sen tosta. Tää cookhouse, niin tää ei toimi. En mä tiedä, ruokaa 14 päiväksi. Ei se on niin tärkeetä. Siinä hukataan vaan hiiltä turhaan, jos pidetään toi käynnissä. Ja nyt tuli taas sitä lisäväkeä sitten. Noni, miinus 70. Toi on hieman ikävää. A mob storms the stockpiles. Sir, a crowd of terrified people has stormed the stockpiles and started plundering our supplies. We managed to fight them off, but they demand wood for heating and to reinforce their homes. We need 960 wood to supply everybody. Mistä mun pitäisi pierasta 960 puuta päivän aikana? Disperse the crowd. People may get hurt. Luottaisivat vaan tähän hyvään johtoportaaseen. Varusteita on ihan tarpeeksi. Hope will never be a problem again. People will die. There will be blood. Sir, people are rioting the streets and demanding that you stop this law. They say that order is about people working together to survive. Not one man using people's lives as resources, I think more of power for his killing freedom. Roughly a quarter of our people are determined to fight. The others are silent. Neljäsosa taistelee. Hope ei ole enää ongelma. Mutta miten tossa käy? Twenty citizens died. Dawn breaks and the streets are silent. You've declared our city the bastion of the strongest, toughest and most obedient people. There's no place in it for doubts, troublemakers, rebels and reactionaries. Everyone who has a threat to the unity of our city under you as the leader of the new order has been dealt with. 20 citizens died. The others have rejected their views. Hope will never be a problem again. No one will think in these categories anymore. 20. Ehkä se meni ihan hyvin. All thank our leader. Jaa. Jaa. Olisiko täällä... Jos annetaan vähän lisälämpöä tällä alueelle. Mä en tiedä, nouseeko toi tosta edes juurikaan. Cold. Mitäs tuolla?
Ai niin. Eiku niin, se rakentuu automaattisesti. Okei. Propagandasentteri ja patrollit. Patrollit saa taas kohta. Tai discontent on vielä. Steam Hub Efficiency. 33% vähemmän hiiltä Steam Hubeille. Toihan aika loistava. Heater Efficiency. Ja pistetään toi. 33% säästöä noille, niin se on aika kova. 10 days. Mitäs täällä nyt niinku... lämpötila. Vaihdetaan ykköstasolle. Millain käy? Joo, täällä jäätyy aika moni. No 14 päivässä ruokaa. 19 päiväksi hiiltä, joten tää ei oo paha tilanne. Toi... ja care house. No se on vähän ikävä, jos se on pois. Ja public house. No jos nää sammutetaan nyt sitten vaan. Nää cookhouset. Jos siitä ohi 14 päivässä, niin sitten... on vähän suurempia ongelmia. Kaikki voi mennä kotia. Melkein kaikki. Hiiltä yrittää saada mahdollisimman paljon vielä talteen. Heater efficiency. En tiedä, että oli varmaan huono veto. Care house. In treatment. Täällä on... okei. Okay. Hiiltä. Meillä on 29 päiväksi, mutta toi kulutus on nytten keinotekoisen alhainen tällä hetkellä. Ja nytten mennään miinus 80 kohta. Olisikohan täällä jotain? Mä oon unohtanut muuten nää Steam Coal Mineit, jos niihin laittais ton Foremanin päälle. Sais vielä vähän lisää hiiltä tähän loppurytistykseen. Lämpötila laskee. Uusi päivä. Raakaruoka alkoi kasaantua liikaa. The frost is here. Miinus 80 ja tääkään ei ole vielä se finaali. Siirrytään Steam Level 2. Olisiko se hyvä? Taloissa on nyt vaan kylmä. Tällä portaikolla se on ihan jees. Catering posteille foremanit ja... yritetään saada mahdollisimman paljon hiiltä talteen, ei millään muulla ole väliä. Discontenttia tuli vähän tosta lisää, kun mä laitoin noin pidemmät huorot vielä. Tässä tilanteessa aiheuttaa... healthcare insulation, hot house selection. Mut noille ei ole kohta mitään merkitystä. Tutkitaan vaan viimeinen tuolta heatereista, niin... 5 of our people died. Expeditions! Näin ei päässyt sitten kotiin, vai mitä ihmettä? Mä luulin, että kaikki oli jo niinkun... paikalla. Mitäs Steam Hubit? Tuolla on... okei. Okay. Pitäisikö täällä olla yksi? Kohta kaikki työpaikat hiljenee sitten, kun
Tämä miinus 80 nytkin on sellainen, että ei kenenkään pitäisi varmaan työskennellä tässä enää. Mutta... Onko... Okei, nyt tuli generator upgrade. Se oli viimeinen, mitä voidaan oikeastaan tehdä. Food shelter. Ei täällä muuta kuin healthcare insulationi, mutta mä en usko, että siitäkään on paljon apua sitten enää. Tutkitaan nyt sitä. Mikä on tilanne? Tää on, niin care house on comfortable. Mitäs se laittaa, niin se tippuu no coldiin suoraan. Noin työpaikoille tarkoitti, toi lämmiti. Kaikki on very cold. Oho! Noi lämmittimet, niin ne pitää nää sairaala kunnossa näköjään. Hetkinen muuten. Triage. Discontent will rise. Mutta hope ei ole enää ongelma. Eli siitä on vaan, siitä on puolitettu nyt toi negatiiviset. Mitäs tässä? Oliko se discontent will fall slightly? Mitäs tää? Aika hyvä discontentti. Poistu silläkin. Mikäs tuolla? Jaa, gathering post. Okei. 12 päivää. Nyt tulee se viimeinen rytistys ja kaikki sitten muuttuu. No niin, the storm hits the city. Vitsi. A howling gale burst upon the city and generated creaks and groans under the weight of the wind. Pale faces turned towards rattling windows. Trembling lips utter words of prayer. The cold will be brutal. Hunting is impossible. The soil in the hot houses will freeze. We'll have to make do with the food we've stockpiled. Okei. Miinus 90. Aha, ja se droppaa vielä pari, kolme kertaa. Ainakin. Hetkinen, olisiko tässä muuten ollut... Laitetaan takaisin päälle. Discontent will fall. Käytetään se. Mä en tiedä... Okei, sinne tuli 10 vankia. Onnea siellä. Onks tää... Hunter saati kaikki pois päältä. Hunter saat. Industrial hot house. Onks tässä jo storage? Building disabled by storm. No niin, tota mä etin, että... Et toi on tullu. Ohohoho, ei pureta mitään. Joo. Hetkinen. Nää toimis vai vielä? Mut me ei oikeastaan voida cookhousea käyttää, niin... Se on yksi ja sama. Ja ne toimii vielä. Voi olla, että tosa niinku... Tää menee asteittain sitten eteenpäin tää homma. Hiiltä. 14 päivää. Siirrytään kolmostasolle. Mitä se sanoo? 10 päivää. 9 päivää. Economy, please. Ai, Coal Cane on muuten huomattavasti suurempi kuin toi kulutus.
Catering Post Insulation. Siellä on vielä yksi insulationi. Kun näin siellä, täällä tarvitsisi vähän niinku työskennellä, mutta kun... Public housekin kiinni kokonaan. Factory. Jos te nyt pystytte vielä valmistaa muutaman, niin se olisi aika kova juttu. Tosin, onko sairaaloissa mikä tilanne? Kuinka paljon toi diskontentti nousee, jos tekee ton tempu? Se olisi hyvä olla sitten Card Stationin toi cooldowni. Jos tekee jotain tollasta. Mutta mitäs ihmisten taloissa? Chili! Tää on mun mielestä aika hyvä. About 12 days ruokaa. Call 9 days, mutta me tiedetään, että se on about tasapainossa, niin tilanne ei ole niin huono. Nyt vois koittaa sitä triagea. 20 of 4 hour people died. Mut paljonko me parannettiin? 3/4 vai? Aikamoisia temppuja taas. Onko nää Steam Hubit? Täällä on chili. Mites noi talot? Eikö mikä tää? House. Joo, freezing. Onks... Mikä toi on? Onks se niinku kadulla oleva toi lämmiti? Oh. Joo. Mitä tuli? Danger of collapse. Coal mine crisis. Oho, tää tuli hyvään aikaa, hei. Sir, one of our engineers wants to talk to you. He's concerned about the danger that coal poses to our mines. We are doing everything we can to hit the mines, but the air we are pumping into the shaft is so cold now that the hydraulic roof supports are starting to freeze. When they do, the tunnels will start collapsing. Okei. Okay. Ai toi lämpötila laskee vielä... Oho. Ai. Se laskee 3 × 1 ja sitten vielä 3 levelillä. Ja lisäksi meillä on hiilikaivoksessa ongelmia. Toi hiilikaivoksen ongelma voi olla aika ikävä. Tällä, ei tällä lämmitintä tällä seudulla. Mut toi on freezing. Paljon toi Steam Hub antaa? Heat zone +3. Onkohan täällä muuten... Vaihdellaan näitä pois. Kukaan ei sitten tee tästä lähin mitään pitkiä vuoroja. No okei, ehkä täällä tarvitsisi vähän tehdä. Onks muuten... Teräs... Missähän on se yksi automatoni? Toi hiilen määrä muuten ei muutu yhtään. -8. Ah, no niin, mines are freezing.
sorry, it's so cold that the hydraulic roof supports in our Colmans are failing. If the tunnels collapse, the lower levels will be cut off. We should either abandon them or send volunteers to replace the supports. But the task is extremely dangerous. 10 volunteers will be sent to each mine. Some of them may die. Oho! Output of all types of coal mines will fall by 80%. Ei. Pakko lähettää vapaaehtoiset sinne. Ei se ole mitään muita vaihtoehtoja. Mä en tiedä paljonko täällä on väkeä siinä elossa. Vitsi. Paljon kansaa niin kuin menetetty. Lyhyen ajan sisään. Efficient catering voisi olla. Ruokaa on 12 päivää ja toi hiilen taso pysyy ihan ok. Kaikki... Hetkinen. Toi aluelämmitin ei ole päällä. Eikä toi, mutta... Aluelämmittimet. Pitäisi varmaan tehdä yksi lisää. Ja täällä työpaikoilla olisi vähän mukavempaa. Me pystytään käyttämään hiiltä niin kuin todella paljon enemmän. Siirrytään Steam Level 4, katsotaan miten käy. Pysyy vakaana, nousee jopa. Mut tietysti yöllä sitten se on eri asia, kun hiilenkeräys ei toimi. Onko täällä muuten enää mitään, mitä voisi tehdä? Adaptation. Niin sitten voisi... Hope will fall, discontent will rise, mutta moonshine... causes less discontent. Ruoka on tarpeeksi. Ja child labor ei mitään tarvetta, elikkä... Nyt ollaan päästy lakien osalta siihen, että... No, ei tehdä mitään. Annetaan vaan... Sitten peli mennä eteenpäin. Hei, coal mining optimization. Toikin on jäänyt tekemättä. Hiilivarastot on melkein täynnä. Ihmisillä on viileitä, vaikka meillä on maksimiteholla nyt toi. More hands needed. Tehdään pienä keiviin. Viisi lisää per kaivos taas. Nyt se on nää 70%, mutta ei, lisää väkeä. Toi on tärkein projekti, mitä nyt on. 10 of our people died. Toivottavasti ne onnistu. Toivottavasti ne onnistu. Ei me ihan hukkaa toi. Mitäs täällä on? Niin tank vaan closed for this day. Joo. Tota. Ja nää työpaikat. Nyt siellä enää cold. Eli toi menee ihan hyvin. Tällä alueella on kaikki päin pörssittä. Olisiko täällä aluelämmittimiä? Niitä voisi rakentaa kyllä helposti lisää, mutta... Niin sairaiden määrä on muuten noussut aika paljon, koska täällä on liian kylmä joka paikassa. Steam got very cold. Noita ei oikein... Olisikohan toi... Jos niitä olisi lämmittänyt noita kaivoksia enemmän, niin... Olisikaan pystynyt pitämään ton onnettomuuden, tai no, ton jäätymisen, niin olisikaan se pystynyt pitämään kurissa. Mitäs nämä workshopit? Meille enkineet oikein enää riitä.
Imagineerit ei riitä. Mut mitä ne muuten tutki nyt? Joo, toi on ihan tärkeä. Ja vieläkin kylmempää. Mines operational. 30 kuoli siihen. Mutta ne teki aikamoisen palveluksen. Aikamoisen palveluksen sitten. Koska 5 päivää olisi hiiltä, jos noiden tuotanto olisi tippunut 80% tai 70%, niin ei tiedä, että tosakin näkyy nyt 3-4 päivää pakkasta vielä, niin tämä näyttää, olisi ollut vähän erilainen tämä tilanne kyllä. Nyt toi hiilen määrä jopa nousee koko ajan. Mitä rationalization? No hyvä, sitä voidaan vieläkin tehostaa. Onks tällä alueella niin kun... Niin siellä on jo yksi lämmitin ja nää ei taida mennä stackiin, että... Se taisi olla aikaisemmin se onkelo, kun mä yritin hothousea. Tota noin, niin... Silloin jossain vaiheessa niin lämmittää. 2 tommosella Steam Hubilla, ja se ei tuntunut aika silloin toivoa. Mut voi olla, että mä oon ihan väärässä. Onks tällä alueella... On se lämmitin tossa. Joo, se antaa vähän edes näille catering posteille. Mites sille prisonille kävi? Onks täällä 4 vankia? Täällä taas... Oho! 10 vankia lisää. Oho! Mun ei... pitänyt painaa tota, mutta toisaalta sillä ei ole väliä, koska toivo ei ole ongelma. Tosin siinä taisi kuolla 3 ihmistä taas. Okei, miinus 120 astetta. Sir, one of our engineers has come crashing through the door, white face, demanding to see you. I've run calculations with the new data. The storm will pass in a couple of days, but the temperature just before then will drop drastically. Nothing can protect us from such cold. Panic is starting to spread and people are losing all hope. Hyvä, että ei ole ongelma toi toivo. Meillä on generaattori maksimiteholla. Ja mitään ei oikeastaan voida tehdä. Tostakaan ei ole mitään hyötyä. Largely resource devotti, ei sitäkään ole mitään hyötyä. Noista ei ole mitään. Joo. Eli varmaan tutkimustyö laitetaan kiinni nyt loppuun pelin ajaksi. Menkää kotionne ja odotellaan tää homma läpi. Niin täällä on very cold. Vaikka generaattori on täysillä ja steam-happeja on. Onks täällä mitään... Noin. Varmaan mä käyn jo kaikki sellaiset suhteellisen turhat työmaat läpi, että onko jäljellä enää kriittiset. House. Mikäs
sitä infirmary. No sekin voidaan sammuttaa, kun se on tuolla sivussa. Toisaalta, jos laitetaan se päälle. Ei kun se on muuten... Vaikka siellä hiitteri, niin se ei pärjää. People refuse to work. Toi on coal mine. Mut se voidaan pistää tauolle yhdeksi päiväksi. Teoriassa. Lähdetään automatoni sinne. Toi taisi olla... Kyllä sitä hiiltä riittää. Ei se ole mikään ongelma. Niin, no tota ei tarvitse lämmittää siihen automatoni. Mä vaan mietin, että tota hiiltä voitaisiin käyttää ihan pirusti enemmän. Mikäs tää overdrive on? Okei, se... Sehän pitää porukan lämpimänä, mutta täytyy tarkkailla Temperature overlay. Ai se on toi vaan. Mitäs nyt? Charion. More people have abandoned their workplaces. They're completely petrified. Many of them don't believe we'll make it. This time the entire staff of this gathering boss refused to work. Okei. Okay. Antaa olla. Se ei haittaa. Hiilen taso pysyy vakaana vieläkin. Mut tuli vähän sellainen fiilis, että mä unohdin joku teknologian. Ei. Generators, se ei... Mitä? Okei, okay, se oli... Joo. Mä luulin, että mä olin unohtanut tämän, mutta se on tutkittuna. Propagandaa vielä viimeisen kerran ihmisille. Ja patrolleja. Miracle happens. Sir, it's a miracle. The man who went looking for his daughter is back. He brought her with him. He says that he found her soon after leaving the city, but then they got lost and had to wait for a lull in the blizzard to find their way back. They are both exhausted and frostbitten, but very happy. Miinus 120 ja ne selvisi takaisin, vai? Kyllä, kyllä. Mites toi overdrive? Itse asiassa keskeytetään työskentely noillakin. No tuo on ihan turhaan kaikkea tuommoista pientä. Nää voisi tehdä proteeseja täällä. Laitetaan niille lämpöä ja tehokkuutta. Ja sitten generaattori. Ei ylikuorittu vielä. Gathering post. Joo, jääkö kotia? Ei haittaa. Meillä on muutama... Ruokaa 9 päiväksi. Tää menee ihan hyvin ylitty tästä vielä. Ei mitään ongelmaa. Paitsi jos tän unohtaa päälle, niin sitten ollaan heikoilla. Sammutetaan overdrive. Muuten mä unohdan sen. Fear of the storm. Work ceases. Work ceases. Work ceases. Sir, most of people have abandoned their workplaces to stay home with their families. Only the medical facilities are still functioning. The city holds its breath waiting for whatever the end will bring. Okei. Okay. Joo.
Mitä? Miinus 150. Nyt muuten ei sairaalakaan enää toimi sitten. Että joo. The storm ends. The wind dies down and temperature finally starts to rise. An eerie silence descends on the city. Okei. Okay. Miinus 40 nousi vai enemmänkin? Miinus 30 vai? We did it. We survived the final blow. We will live. We survived. We made it. Okei. Okay. We have survived. Ja niin nyt tää näyttää, miten tää peli on edennyt sitten. We start as a formless rebel. Battered by the elements. Tää on sellainen kipa ominaisuus, näkee tän 80 people. Tää, miten tää homma kasvoi sitten pelin aikana. Disorganized, weak. First we put our children to work. Niin tää parents lost their children. Nyt tää kertaa kaikki noi, mitä tehtiin vielä. Tai ei kaikkea, mutta siis... joitain. Miss Spidey sanoi, brainwashing propaganda. Forceful interrogations. Prisons. Prison. And in the fight for survival. We cross the line. Order became despotism. No. The city survived. Niin. But was it worth it? Niin. Oletetaan, että toinen vaihtoehto olisi sillain, niin kuin, että kaikki olisi kuollut, niin ehkä se oli sen arvosta. 398 kansalaista ja miinus 30. Okei, siinä oli Frostpunkki. Ei välttämättä mennyt peli kovin hyvin. Aika paljon tuli kuolleita siinä matkan varrella. Jokseenkin huonoja päätöksiä tuli tehtyä. Aikamoinen läjä. Mut päästiin loppuun. Ja toi hiiliongelma se ei ollut niin paha sitten, kun se vähän hämää, kun se sanoi, että 5 päiväksi jäljellä esimerkiksi. Mutta kun se pysyy koko ajan niin kuin siinä samassa tasossa. Että se 5 päivää olisi sitten, jos tuotanto menee yhtäkkiä nollaan, niin sitten se menisi 5 päivää, että se on kulutettu kaikki. Mutta se on hämäävää. Joo, mutta ei mitään hei. Siinä oli Frostpunk ja seuraavaksi pelaillaan jotain muuta. Mä en ole vielä päättänyt ihan, mutta katsotaan millaista peliä heittää. Tää Frostpunk oli sopivan pitkä. Mitä tästä, en tiedä jaksomäärää mitä tästä tuli, mutta sellainen, että ei venynyt ihan niin kuin sairaan pitkäksi, niin kuin Factoriot ja mikä se oli se? Ei vitsi. Miten mä voin unohtaa sen nimen? se parkouripeli. Nyt tuli paha brain freeze tähän loppuun. Mut joo, ei mitään. Katsotaan, mitä jatketaan Frostpunkin jälkeen. Että kiitoksia katselemisesta ja se on moro.